nyt ei helppo niinku täällä paistatella, kun mä oon tarvinnut tehdä mitään. Että oman osuuteni olen tehnyt jo, onko se nyt 10 vai mitä, se on kuukausikausta, 10 vuotta sitten. Tietenkin tää on aivan mahtavaa, mutta että et mä niinku... mä otan ton leffan jotenkin ihan, mä en niinku ajattele sitä, että tää nyt on tosta kirjasta tai tolla lailla. Et nyt mä oon 2 kertaa nähnyt ja mä oon todellakin mennyt sinne hyttiin ja elänyt sen leffan ajattelematta ollenkaan, että mikä tässä on eriä ja mikä tässä ei ole ja miten se kiinnostaa mua yhtään. Se leffa on niinku ihan mielettömän hyvää ja mä oon niin onnellinen siitä leffasta, että tämmöistä se elämä ja maailma ja ehkä meidän ihmisten välinen kanssakäyminen voisi olla. Joo. Mä en sit on siis 10 vuotta, kun mä oon lukenut sen kirjan ensimmäisen kerran, että mä en tarkkaan muista, mutta et ne kuvat, jotka siitä silloin ensimmäisellä kerralla jäi mieleen, oli niin kuin havaintoja, tämmöisiä näkymiä siihen maailmaan, siihen tavallaan siihen. Täysin käsittämättömiä niin tapahtumia sen kirjassa vaikka kuvaillaan, niin kuin miten nurkan takaa ilmestyy joku orkesteri tai muuta, niin ne samalla tavalla kun ne oli täysin käsittämättömiä, niin se mielikuva mikä mulla oli Venäjästä niin, ja ne kokemukset sieltä, niin oli se, että niin, tommostahan se on. Se on tavallaan, että tuo todellisuushan on outoa. Ne on tavallaan täynnä sellaisia käsittämättömiä sattumia, että se... Hotellin ravintolaa syömään aamiaista. Näitä kundeja tuotiin kellarista konkreettisesti. Kellarikerroksesta kumpikin oli tajuttomana, ne oli hakattu ihan siis verille. Ja kummassakin jäi kauhean pitkä verivana, kun ne semmoiseen siviililadaan tungettiin. Ja tämä oli semmoinen asia, että mä en halunnut muistella tätä junamatkaa sen jälkeen, koska mä koin kauheat syyllisyyttä siitä, että mä olin pyytänyt ne tyhmyydessäni hotelliin, joka oli siihen aikaan kielletty. Eli mongolialaiset eivät saaneet mennä tähän niin kuin länsimaisille varattuun hotelliin. Tämä oli niinku numero 1, minkä takia en tästä kirjoittanut sitten tästä koko matkasta. Hieno kirja, kaikki mahdollisuudet onnistua, mutta elokuva ei ole kumma. Tämä keskustelu lähti sitten käyntiin ja mietittiin, että onko se tässäkään mahdollista tehdä sitä hyvästä elokuvasta, kirjasta hyvää elokuvaa, vai käykö se just niin, että sitten elokuvan tekijät pilaavat sitten ne hienot kirjat täällä omilla versioilla. Sitten joku keksi, että hetkinen, että eikö Taru Sormusten herrasta ole semmoinen, joka jollakin tavalla kuitenkin onnistuu. Sitten joku keksi, että niin olihan se Harry Potterkin ihan kohtalainen tuolla elokuvasarja, kunnes tuli mieleen sitten vaikkapa Pimeiden sydän kirja ja sitten tehty ilmestyskirja nyt elokuva. Joku mainitsi sitten Hohdon, sitten tuli mieleen Tuulen viemää, Dracula. Yhtäkkiä rupesikin löytymään semmoisia kirjoja, mistä on onnistuttu elokuva tekemään, ja hyvä sellainen. Me hakaa mietittiin, että olisikohan tämä mahdollista kotimaista tuotteista. Simpa. Rakasta sitä kirjaa, rakasta sitä elokuvaa. Sanoin sen, kohta tuli lampaan syö. Olli sanoi, että etäs hiki. Mä ajattelin, että ei mahtavaa. On olemassa semmoisia kirjoja, joista on onnistuttu tekemään hyviä elokuvia. Sitten joku taas sitten niistä kolmesta sanoi, että ei miettinyt suunnitella sitä ohjelmaa. Kunnes sitten Pomo sanoi, että sehän suunniteltiin just. Tässä on lyhykäisyydessään kirjailija ja leffan historia 2018 alkoi. Mä oon Jarmo Laitaneva Yleisradiosta, kulttuuri- ja yhteiskuntatoimituksesta. 3 vuotta tämä ohjelma on tehnyt. Yle Areenasta löytyy noin 80 jaksoa. Aika paljon klassikkokirjoihin perustuvia elokuvia, mutta myöskin muuten merkittäviä tai tärkeitä teoksia, mitä tämä ohjelmassa on käsitelty. Kirjailijas leffa, vaikka se nimi on tällainen vähän niin kuin vastakkainasettelu,
aika on alkanut. Se on kuitenkin vähän toisen tyyppinen. Onko sinä olet? Tuota, anteeksi, olko minun mikki päällä. Niin, kun me keksittiin, että kaikki haluaa puhua aina kirjoista, kaikki haluaa puhua elokuvista. Että kyllähän tästä ohjelma pystyy tekemään, mutta sitten tämä erottelu, vaikka se VS pantiin siihen nimeen, se oli pelkästään tällainen provokatiivinen teko. Kyllä me enemmän puhutaan siitä, että mikä näitä kirjoja, näitä elokuvia yhdistää. Miksi tietystä kirjasta yleensäkään tehdään elokuva? Minkälainen elokuvasta voi syntyä? Ja miksi syntyy sellainen elokuva, kun sitä loppupelissä tulee? Jotkut arvostaa elokuvia sen perusteella, miten uskollisia ne on kirjoja.